Tervetuloa seuraamaan Kaarinan taitoluistelijoiden järjestämää virtuaalista kevätnäytöstä. Tämän vuoden kevätnäytöksen kantavana teemana on peli. Näytöksen aloittaa seuramme kahdesta tulokasjoukkueesta vanhemmat eli Little Edges. Heidän esityksensä teema on Angry Birds. Ilona Nummeliin ja Siiri Montonen. Seuraavaksi meille esiintyy Kaarinan tiistain ja lauantain luistelukoulut. Heidän esityksensä teemana on Gimple. Thank you.
yhdessä luistelukoululaiset. Sitten on vuorossa SM Novice-joukkue Diamond Edges. Heidän esityksensä teemana on Among Us. Poikkeusolosuhteissa jaetaan Diamond Edges-joukkueen vuoden luistelijapalkinto näin harjoitusten yhteydessä. Tänä vuonna palkinnon saa luistelija, joka on kehittynyt ihan valtavasti kauden aikana. On todella ahkera ja kunnianhimoinen harjoittelija. Aivan upea joukkuekaveri, joka kannustaa ja tsemppaa ja auttaa aina kaikkia joukkokavereita. Elsa, onneksi olkoon. Aplodit vielä. Onnea Elsa Pahtola ja Minja Salmi. Seuraavana vuorossa on Star Edges. Heidän teemanaan on Mario Kart. Thank you.
Kiitos upeasta esityksestä Star Edges. Seuraavaksi jaetaan pienen luistelijan kunniakirja. Nyt alkaa olla kaikkein kevät kausi päätöksessä. Ja te olette tosi ahkerasti harjoitelleet koko kauden aikana ja oppinut valtavasti uusia luisteluja. Meillä on täällä Tarnin taitoluistelu, jossa keväällä aina tapana jokaisesta ryhmästä palkita yksi luistelija, joka on ollut erityisen reipas harjoittelija, oppinut paljon uutta ja ollut tosi kiva ja auttavainen kaveri kaikille. Ja tänä vuonna Staareista me halutaan palkita Sara Jämsen. Tuvaa Sara hakemaan. Onneksi olkoon. Ja sitten tämmönen kunniakirja vielä. Ja sitten meillä on tämmönen... Voi, Sara, osaatko tehdä tämmönen koronakunnikkeja? Osaatko laittaa kirjaa? Näin. Sitten on Sara Jämseen. Onnittelut vielä Sara Jämseen. Seuraavaksi esiintymisvuorossa on seuramme kansallinen novisijoukkue Sparkle Edges. Heidän teemanaan on Sonic. Kiitos Sparklet kivasta esityksestä. Onnittelut Oona Linko sekä Amanda Lehtonen. Nyt jäälle pääsevät Painion luistelukoululaiset. Heidän teemanaan on kanin loikka. Thank you.
Golden Axisin teema on Spyro. Kiitos vauhdikkaasta esityksestä, Coldit! Joka vuosi palkitaan joukkueesta joku oikein ähtävä luistelija. Tänä vuonna olisi voinut palkita olisi koko joukkueen, te olette tseppannut tämän kauden ihan älyttömän hyvin, vaikka ollut tosi erilaiset, ei ole päässyt kisaan, mutta olette silti treenanneet aina hymyksessä. Tämä luistelija, joka saa tämän palkinnan, treenaa joka ikisissä treeneissä täysin. On kehittynyt aivan valtavasti ja silmissä näkyy se palo, että haluaa kehittyä, haluaa olla joka päivä parempi. Lisäksi luistelija aina laittaa joukkueen oman edun edelle. Eli ajattelee aina, mikä on joukkueelle paras. Tänä vuonna palkinnossa on Frida Kolo. Otetaan sinut kohta. Ja lisäksi tänä vuonna tämä luistelija treenaa myös aina täysillä, näkee, että haluaa kehittyä ja lisäksi on ihana joukkuekaveri, joka on aina ystävällinen kaikille. Onnittelut Frida Kaurilela ja Veera Myllymaa. Ja sitten on vuorossa seuran toinen tulokasjoukkue, Mini Edges. Heidän teemanaan on Pokemon. Olkaa hyvä, Mini! Me tunnetin jo kasvavan voiman sisälläin. Haaveeni toteutan ja tee sen takavuorten huippujen etsin aina vaan. Ja Pokemonin jokaisen mä opin tuntemaan. Pokemon, se on se voitetaan. Pokemon, on kuntia.
Kiitos Vini ihanasta esityksestä. Onnea Saini Lepistö sekä Lahja Lineri. Viimeisenä jäälle pääsee seuramme SM-juniorijoukkue Dream Edges. Heidän esityksensä teema on Rubikin kuutio. Ylipäätään kaikkien tekemiseen semmoista uudenlaista omaa vastuunottoa, mitä on tosi ilo seurata. Niin vuoden 2021 Dream Edges -luistelija Emma Rantamäki. Ja tänä vuonna olemme myös saaneet
tälle kauden ilopillerille ja tsemppaajalle, niin talven ja luistelijalle, joka aina kursuu semmoista luistelun iloa ja haluaa kehittää itseään eteenpäin. Jari Miettinen. Näytöksessä palkintojen lisäksi palkinnon saavat seuraavat henkilöt. Vuoden aikuisluistelija Kaarina Lehden malja Pia Järvinen. Vuoden nuori valmentaja kunniakirja Anni Levänen. Vuoden juniorivalmentaja Sinettiseura pokaali Katri Ahonen. Isot kiitokset kaikille esiintyjille ja valmentajille hienoista ohjelmista. Kiitos myös kaikille katsojille. Kiitos kaikille joukkuesponsoreille sekä seuraamme sponsoreille KUTS, K-City Market, K-Supermarket Katariina, Isäkallio, LähiTapiola, Mehiläinen Neo, Linjaliikenne Muurinen, OP Turun seutu, Robert Sverri, Skanssi, Smarttum, Stadium, Turun osuuskauppa sekä Viking Line. Samalla haluamme kiittää kaikkia luistelijaperheitä ja etenkin luistelijoita tästä erikoisesta kaudesta. Oikein hyvää ja ansaittua lomaa kaikille luistelijoille ja tsemppiä ensi kauteen!